Hyvää iltaa. Ajattelin tässä lukea ensi alkuun kaksiosaisen runokokoelman minusta, jonka nimi on yksinkertaisesti minä. Se on kasvutarina, joka kertoo minusta ja on kaksiosainen. Toivon, että tämä tarina auttaa muitakin saamaan elämäänsä sen rauhan ja toivon ja rakkauden, jota itse saan aika ajoin tuntea tässä maailman tuulessa ja tuiskussa, vaikka sitä ei aina huomaa tai jaksa. Vastusten keskellä, mutta kun kääntää katseensa ylöspäin taivaaseen, pyytää taivaan isää apuun, niin kyllä hän kuulee lapsensa rukouksen. Eli ensimmäinen osa. Vahvempi. En ole korsi, joka tuulessa taipuu. En ole kivimuuri, vaan pieni Jumalan juuri. Miksi mahdottomia multa vaaditaan? Kaikki voimat pois kaavitaan. Voima suurin on kuitenkin Jumalan. Hän pienen hennon nostaa ilmaan kuin suden korennon. Omakseen minut ottaa ja pian minutkin korottaa. Totuus. Totuus on kuin puhdas vesi, joka auttaa janoista, ja se vesi on Jumalan sana ja armo, joka virtaa kuin lähde. Joka juo sitä vettä, ei ikinä joudu hukkaan, eikä maailman tuuli vie hänen mennessään, vaan kantaa hänen viheriäisen niityn tykö, jossa iankaikkinen rauha ja rakkaus on pysyvää. Hyvää illanjatkoa. Hei hei.